Aina kun jostakin tavanomaisesta, vähäpätöisestä tai muuten yllätyksettömästä rakennetaan kohu tai politiikan myrsky, taustalla vaikuttaa asioita, joista huomio halutaan pois. Sen sijaan, että tällä hetkellä tai tulevalla kaudella kenenkään tarvitsisi miettiä EU- tai euroeroa tai perussuomalaisten vuoden 2019 EU-politiikan ohjelman linjauksesta olisi mitään syytä saada kohtausta. Tulevina kuukausina ja vuosina Suomen hallitus kylläkin saa eteensä nieltävää niin ennallistamisasetuksessa, ilmastopaketin eri osissa, uusissa tulonsiirto- ja velkainstrumenteissa ja ylipäätänsä kiristyvässä Brysselin ja suurten EU-maiden talutusnuorassa. Komission puheenjohtaja Ursula von der Leyen on kertonut jättävänsä pian Suomen eduskuntavaalien jälkeen esityksen uudesta suvereniteettirahastosta. Ja näistä sen paremmin kokoomus kuin sosiaalidemokraatitkaan eivät mielellään nyt ennen vaaleja puhuisi. Nämä kyseiset puolueet, joiden viime vuosien johtohenkilöiden poliittiset analyysit Venäjän ja EU-suhteen ovat menneet monta kertaa uskomattoman karmealla tavalla pieleen, jotka ovat varoittaneet milloin russofobiasta, milloin luottaneet kaasuputkiin, kauppaan ja niiden suomaan rauhaan, milloin olleet kykenemättömiä edes nimeämään Suomen kansallista turvallisuusuhkaa, nyt paukuttelevat henkseleitä ja vetoavat turvallisuuspolitiikkaan. Jos tarkasti katsotaan, henkilöiden analyysit ovat menneet pieleen oikeastaan joka tasolla. Entä onko erityiselle EU-fantsuttelulle tällä hetkellä sitten syytä? Ei ole. EU:n ytimen muodostavat Saksa ja Ranska. Niiden vastentahtoisuus ja hidastelu Ukrainan voimakkaassa auttamisessa on ollut silmiinpistävää koko sodan ajan. Jokainen merkittävä päätös on jäänyt ensin jumiin. Ilman Yhdysvaltojen ja Britannian päättäväistä toimintaa EU:ta tuskin kävisi kiittäminen lainkaan tässä määrin. Saksan vuosikymmenten aikana rakennettua merkittävää ja tietoista riippuvuutta Venäjästä ei kannata unohtaa. Ranskan presidentti Macron taas sovitteli viimeksi alle 2 kuukautta sitten Venäjälle turvatakuita. Tästä seurasi pienempien jäsenmaiden diplomaattinen protesti, eikä todellakaan ihme. Jos katsotaan taaksepäin, nimenomaan edellinen Venäjän kanssa tehty Ukrainaa koskeva diili vuoden 2015 tulitaukosopimukset johti tähän tilanteeseen. Saksalla ja Ranskalla, Merkelillä ja Hollandilla oli johtava rooli kyseisessä sopimuksessa. Minsk 2 tehtiin vastineena Yhdysvalloista tulleille ehdotuksille antaa aseapua Ukrainalle. Saksan liittokansleri Merkel sanoi, että asetuki vain pahentaisi tilannetta. Arvon Orpo ja Marin, käsi sydämelle. Kun todella tiukka paikka tulee, keihin te eniten luotatte? Saksalaisiin sosiaalidemokraatteihinko? Perussuomalaisille tärkein kansainvälinen turvallisuusyhteisö tulee olemaan Natossa. Pohjoismaiden ja Baltian yhteistyön ohella. Naton jäsenenä Suomen oleellisin tehtävä on edelleen huolehtia omasta puolustuksestaan. Jäsenyyden myötä turvallisuusyhteisömme saa hampaat pelkkien poskisuudelmien sijaan. EU:ssa on totta vie puolensa, mutta yksikään niistä ei liity siihen, että suomalaisen kurkusta tungetaan alas Brysselin arvovallalla tulonsiirtoja, yhteisvelkaa, ilmastopolitiikkaa ja riisutun päätösvaltamme rippeitä. Samalla kun kansallinen johto ja opposition sininen tolppa kumartavat syvempään kuin Kekkosen aikaan maantieteellisesti toiseen suuntaan. Kuten jo elokuussa, kun julkaisimme uuden ulko- ja turvallisuuspoliittisen ohjelmamme, totesin, että toivon,
että tuleva NATO-jäsenyys saa aikaan edes sen, että EU-keskustelusta ja suhteestamme unioniin tulee terveempää. Että Putin-kortin heiluttelu edes sitten vähenee. Ainakaan vielä näin ei ole tapahtunut. Kokoomuksen ja demarien puhuvat päät eivät syvällisempään, historiallisempaan tai analyyttisempaan käsittelytapaan poliittisesti kykene tai sitten uskaltaudu. Mikäli meillä on tiukka media, se kysyy näiltä puolueilta, minkälaisen ennallistamisasetuksen, jonka hinta-arvio tällä hetkellä on siis Luken mukaan noin 19 miljardia, minkälaisen asetuksen kokoomus ja sosiaalidemokraatit ovat valmiita hyväksymään. Kuinka paljon päätösvaltaa metsistämme he ovat valmiita antamaan Brysselille? Entä kuinka monta miljardia maksetaan hiilinieluista? Entä pian komissiossa syntymässä olevien uusien velka- ja tulonsiirtopakettien kohdalla? Mikä on kokoomuksen linja? Aikooko mahdollinen pääministeri Petteri Orpo käydä kuittaamassa tällaiset rahastot? Jos ei, voiko hän luvata sen äänestäjille? Huomautan, että elpymispaketin kokoomus hyväksyi oppositiosta käsin. Nämä ovat niitä ajankohtaisia asioita, jotka tulevat päätettäväksi seuraavalla hallituskaudella. Sanna Marinin hallituksen EU-linja on ollut enemmän tai vähemmän kaikki käy. Hallitus ei ole kyennyt riittävän ajoissa edes muodostamaan yhtä kantaa. Se on taipunut tähän lopulta opposition painostamisen jälkeen, mutta silloin on ollut intressiemme kannalta jo liian myöhäistä. Jopa monet suomalaiset virkamiehet Brysselissä valittavat, että eivät tiedä mitä tehdä, kun Helsinki ei kykene linjaa heille kertomaan. Vaikka kokoomus esiintyy tiukkana sosiaalidemokraattien suuntaan, on näiden puolueiden linja myös näissä asioissa kuitenkin samanlainen. Viime viikolla puheenjohtaja Orpo väitti, että yhteisvelkapaketit eivät unionista hänelle käy. Uskokoon ken tahtoo. Valitettavasti tästä oikeassa olemisesta ei politiikassa saa lisäpisteitä. Mutta mikäli pääministeri on Petteri Orpo, hän tullee pokkaamaan samanlaiset laskut suomalaiselle veronmaksajalle ja ilolla antamaan päätösvaltaamme pois. Sanoisin, että tämä on suorastaan kokoomuksen DNA:ssa. Jos joku kuvittelee, että sinipunahallitus varmasti tekisi edes järkevämpää metsäpolitiikkaa kuin nykyinen, muistutan, että Orpo on sanonut, että yhdestäkään ilmastotoimesta ei peräännytä. Ja sitä paitsi vain muutama päivä sitten eduskuntaryhmän puheenjohtaja Kai Mykkänen jo sovitteli vihreitäkin samaan hallitukseen kokoomuksen kanssa. Linjaerot koskivat leikkauksia, eivät suinkaan ilmastopolitiikkaa. Suomessa on liuta keskenään samanlaisia puolueita. Ne ajavat samanlaista politiikkaa vaatimattomin vivahdeeroin. Niiden hampaat ovat enemmän tai vähemmän näkyvissä, riippuen siitä, ovatko ne hallituksessa vai oppositiossa. Mutta kun ne ovat ohjaksissa, mikään ei muutu. Samanlaista veronmaksajien miljardien kaatamista maailmalle, maahanmuuttoon, ilmastohimmeleihin, mulle sulle rakenteisiin ja omille suosikkitahoille ja taustakuiskijoille. Vain perussuomalaiset eroaa tästä ja se on syy sille, että meitä pelätään. Mutta me emme pelkää. Äänestystuloksen ohjaamana kansa antaa puolueille mandaatin johtaa tätä maata seuraavalla kaudella. Perussuomalaiset tavoittelee paikkaa hallituksessa, mikäli tuloksemme siihen antaa aihetta. Me tavoittelemme paikkaa hallituksessa, mikäli näin on mahdollista edistää tavoitteitamme. Ei kaikkia, mutta tärkeimpiä ja ajankohtaisimpia. Emme lähde hallitukseen tukemaan muiden puolueiden omia linjoja, eikä yhteistyötä voi syntyä vain niin, että me joustamme ja muut jatkavat kuten tähänkin saakka. Emme voi lähteä hallitukseen, joka sanoo kaikille Brysselistä tulevalle kyllä, joka potkii suomalaista veronmaksajaa, yrittäjää ja teollisuutta kuristavalla ilmastopolitiikalla,
tai joka ei selvästi ja tuntuvasti kiristä Suomeen saapuvaa haitallista maahanmuuttoa. Kokoomuksen ja sosiaalidemokraattien kuin koordinoidut toimet viime viikolla vihjaavat kuitenkin selvästi, että näille asioille ei uskalleta jatkossakaan tehdä mitään. Puolueiden kannalta on ehkä turvallisempaa hakea kumppaneita sieltä, mistä perinteisesti ennenkin. Äänestäjä voi sitten miettiä, millaista politiikkaa kokoomuksesta, sosiaalidemokraateista ja vihreistä koostuva hallitus tekisi ja pitää hatustaan kiinni. Edes kokoomuksen koko ajan nouseva euromääräinen leikkausvaatimus ei tätä tosiasiaa miksikään muuta. Sinipunahallitus jatkaisi nykyisen kaltaista ilmastopolitiikkaa, maahanmuuttopolitiikkaa ja EU-politiikkaa, eikä kykenisi tasapainottamaan julkista taloutta menoleikkauksen. Tämä ei ole perussuomalainen linja. Mutta sitten päivän varsinaiseen aiheeseen, eli maahanmuuttopolitiikkaan. Maahanmuuton suhteen perussuomalaisten linja eroaa kaikista eniten muista puolueista. Maahanmuuttopolitiikkaan liittyy se, että vuonna 2017 perussuomalaiset heitettiin puheenjohtajavaalin jälkeen ulos hallituksesta. Maahanmuuttopolitiikkaan liittyy se, että vuonna 2023 pääministeri sanoo perussuomalaisten olevan rasistinen puolue. Merkittävä politiikan osa-alue siis, ja joidenkin mukaan yhden asian persujen ainoa poliittinen aihe. Edellinen maahanmuuttopoliittinen ohjelmamme on vuodelta 2019. Nyt julkaistava on entistä perusteellisempi ja entistä tiukempi. Se keskittyy edellistä enemmän työperäiseen maahanmuuttoon. En itse mene sen tarkemmin tähän ohjelmaan, vaan sen tekee jälkeeni poliittinen suunnittelija Mikael Litt, mutta lausun ensin jotakin yleistä tähän aiheeseen liittyen. Työperäinen maahanmuutto ilmoitetaan sekä oikealta että vasemmalta ratkaisuksi mitä moninaisempiin ongelmiin. Kokoomuksen mukaan kyseessä on jopa kansakunnan kohtalon kysymys. Siis että suomalaisten kansakunnan kohtalo riippuu kokoomuksen mukaan siitä, saapuuko maahan riittävästi ulkomaalaisia Euroopan unionin ulkopuolelta pelastamaan meitä ja karmeassa jamassa olevaa yhteiskuntaamme ja julkista talouttamme. Se tosiasia, että tällainenkin retoriikka menee läpi ilman minkäänlaista vasta-argumenttia paitsi tästä suunnasta, kertoo toden totta jotakin kansakunnan voinnista ja itsetunnosta, tai ainakin poliittisen ja taloudellisen eliitin voinnista ja kyvyistä. Yleensä ne aiheet, joissa oikeisto ja vasemmisto paiskaavat kättä eri syistä, tosin tunkevat läpi koko yhteiskunnan ja sen kaikkien tasojen, ja niin on maahanmuutolle käynyt. Perussuomalaisten roolina on olla käytännössä ainoa vastaan sanoja. Tosiasioiden esittäjä, tilastoihin ja yksiselitteiseen dataan vetoava taho, jota ei kuitenkaan kuulla, ei ymmärretä, tai kuullaan ja ymmärretään väärin. Siispä jatkamme entistä voimallisemmin. Työperäiseen maahanmuuttoon liittyen voi Suomessa esittää mitä tahansa ylistäviä väitteitä ja kaikki menee sukkana läpi. Niitä ei kyseenalaista media, ei tutkijat, muutamaa raikasta poikkeusta lukuun ottamatta, eivät muut asiantuntijat. Tilanne on tismalleen sama, kun se oli kaikenlaiseen maahanmuuttoon liittyen vielä joitakin vuosia sitten. Perussuomalaisten johdonmukaisen työn tuloksena harva enää jaksaa luetella luikuria turvapaikanhakijoiden hyödyllisyydestä, mikä oli aivan tavallista vielä vaikkapa vuonna 2015. Mutta kun maahanmuuton eteen lykkää taikasanan työperäinen, on satuunelmien valtakunnasta jälleen voimissaan. Mitä tahansa voidaan väittää ja kaikki menee läpi. Joitakin kuukausia sitten yhden esimerkin antoi erään työnantajaliiton puheenjohtaja, joka väitti, että 50 000 vuosittaisella uudella maahanmuuttajalla päästään 1 000 000 vuosittaisiin verotuloihin. Tätä pitäisi harrastaa 28 vuotta, eli uusia tulijoita Suomeen tulisi 1,3 miljoonaa.
Kuitenkin jos katsomme Suomeen de facto saapuvaa maahanmuuttoa ja sen tuotannontekijätuloja, näemme hyvin pian, että miljardin verotuloväitteissä ei ole hitustakaan totta. Jotta tuollaisiin lukemiin päästäisiin, sillä maahanmuutolla, jota Suomi ihan oikeasti vastaanottaa, näiden maahamme saapuvien pitäisi maksaa veroihin kaikki tulonsa ja olla käyttämättä julkisia palveluita. Toistan. Tuohon summaan voitaisiin päästä, mikäli saapuvien maahanmuuttajien veroprosentti olisi 100% ja he eivät käyttäisi julkisia palveluita. Olen tämän tosiasian jopa tilastollisine lähteineen tarjoillut useille toimittajille. Yksikään ei ole välittänyt niistä tuottaa tekstiä muidenkin näkyville. Missään ei ole suomalaisille kerrottu, että tällaiset väitteet työperäisen maahanmuuton hyödyistä ovat vääriä ja että ne perustuvat täysin utopistisiin toiveisiin, joilla ei ole todellisuuden kanssa mitään tekemistä. Ainoastaan yksi tutkija, maahanmuuttopolitiikan grand old mies Pasi Saukkonen, on kritiikin saanut läpi Helsingin Sanomissa, mutta hänkään ei tarjonnut talouden lukuja. Ongelma on siis se, että Suomi ei saa sellaista maahanmuuttoa, että siitä olisi hyötyä julkiselle taloudelle tai taloudelliselle huoltosuhteellemme. Jos se saisi, tilanne voisi olla toinen. Suomi ei myöskään tee mitään saadakseen osakseen sellaista maahanmuuttoa. Me emme houkuttele huippuosaajia. Sen sijaan järjestelmämme, antelias ja avoin sosiaaliturva ja julkiset palvelut ja heikot työn kannustimet lisäävät toisenlaista maahanmuuttoa. Kouluttamatonta, hyvin vähän koulutettua, matalapalkkasektoreille. Maailma, etenkin Aasia ja Afrikka, on ääriään myöten pullollaan tällaista joukkoa. He haluavat korkean elintason maihin, missä tahansa siirtolaiskanavassa. Jokainen voi nähdä tämän katsomalla tilastoja. Kyse ei ole perussuomalaista propagandasta. Oikeiden osaajien määrässä ei juuri tapahdu muutosta, nousu on hyvinkin maltillista, sen sijaan matalapalkkasektoreille saapuvien määrä kasvaa koko ajan yhä kovempaa. Tämä maahanmuutto nojaa sosiaaliturvaa. Se ei tule toimeen palkallaan, se maksaa selvästi vähemmän veroja kuin saa tulonsiirtoja ja käyttää palveluita. Se ei pysy hyvin edes työllisenä. Tällainen maahanmuutto on yksiselitteisesti taloudellinen rasite veronmaksajalle ja julkiselle taloudelle, puhumattakaan muista ongelmista, joita se yhteiskuntaan voi aiheuttaa. Jälleen kerran perussuomalaisilla ei ole mitään sitä vastaan, että maahan tulee maahanmuuttajia töihin, he tulevat palkallaan toimeen, integroituvat yhteiskuntaan, maksavat veroja, mutta näin ei juuri tapahdu. Aivan riippumatta siitä, kuinka kovaa kokoomus, sosiaalidemokraatit tai elinkeinoelämä tätä vaatimusta huutavat. Perussuomalaiset ei ole valmiita tekemään politiikkaa toiveajattelun ja utopioiden tasolla. Ei maahanmuutossa, ei ilmastopolitiikassa, ei EU-politiikassa, ei missään muuallakaan. Kyse ei ole ihmisvihasta, ei rasismista tai ankeudesta, vaan tosiasioista ja taloudesta. Väitteet työperäistä maahanmuutosta ovat bluffia tasan niin kauan, kuin Suomi onnistuu saamaan vain sellaista maahanmuuttoa, josta ei ole hyötyä ja lopettaa vastaanottamasta sellaista maahanmuuttoa, joka kuormittaa julkista taloutta. Mikäli tätä ei ymmärretä, ei se ole meidän ongelma. Päätökset, joilla oman järjestelmämme ongelmia korjataan, ovat poliitikoille vaikeita. Työ ei Suomessa useinkaan kannata, ei sen paremmin suomalaiselle kuin ulkomaalaisellekaan. Verokarhon suuri koura vie välistä liikaa, ja miksi vie? Siksi, että valtiolla on liikaa menoja. Syntyy korkea veroaste, maailman jyrkimpiin kuuluva progressio, korkea marginaaliveroaste jo varsin alhaisillakin tuloilla ja eniten maailmassa tuloja tasaava järjestelmä. Siihen ei auta väestön rahtaaminen kehittyvistä maista, kahden tai kolmen kerroksen työmarkkinat, etnisesti jakautuneet työtehtävät. Päinvastoin.
Maahanmuuton apuun huutaminen on poliitikoille helpompaa kuin näiden todellisten ongelmien ratkaiseminen. Sen vaikutukset ja ongelmat kun näkyvät äänestäjille huomattavasti hitaammin ja viiveellä kuin se, että järjestelmää muokattaisi. Mutta kun ne selvästi näkyvät ja tuntuvat, saattaa valitettavasti olla liian myöhäistä. Katsokaa Ruotsiin. Kaikkein pahinta politiikassa on mielestäni monimutkaisten asioiden liiallinen yksinkertaistaminen. Ja juuri näin tässäkin asiassa on käynyt. On tragikoomista, että perussuomalaisia, jotka ovat ainoita tässä asiassa tosiasioiden pohjalta keskustelevia, syytetään päinvastaisesta.